Would you stay till the morning light? Or would you follow me? Or would you let it be? If I leave tonight, we could do this right. We'll find the remedy. Or would you stay with me now? Till the morning light. Before you turn away, I just want you to know that I didn't throw your stuff away. Mä olen lähdössä mökille. Mä olen lähdössä hakemaan autoa nyt vähän tuohon lähemmäs, niin saadaan sitten pakattua ne kaikki kamat siihen helpommin. Tomas on mun apulaisena. Syödään aamupalaa autossa. Ja mä islaan. Onko se islaan? Ei. Mulla sit se sitten. Mitäs meillä tuntas olisi vielä? Ihan ensimmäisenä käytiin hakemaan vähän aamupalaa ja nyt sitten mökkiä kohti. No niin, nyt tultiin perille. Elikkä tällainen mökki. Me ollaan ensimmäiset meidän porukasta. Meitä on semmoinen 10 hengen porukka suurin piirtein täällä nyt viikon ajan. Ja me ollaan ekat täällä perillä. Voitaisiin vähän kurkkaa, että miltä tämä mökki näyttää. Eli me ollaan vuokrattu tää ja me varattiin tää jo viime kesänä. Ja tää näyttää aivan todella ihanalta paikalta nyt viettää yksi ihana kesäviikko. Tommi sieltä kantaa meidän kamoja. Eli tää alakerras on 2 makkaria ja vessa. Tuolla on toinen makkari. Ihan tällaisia perushuoneita. Ja sitten tässä on yhteistila. Täällä on keittiö, olohuone, missä on ruokatila. Noi maisemat on ihan huikeet. Järvenrannassa ollaan. Tuolla on pesupaikka. Mut käydään kattoo, että miltäs meidän huone näyttää? Täällä on jo. Tuolla on yksi makuuhuone. Ari, tää on siskonsa. Joo, ne, sun reppu on siellä alhaalla. Mä käyn tosi varovasti portaat. Hä? Mee varovasti portaat. Niin mä meidänkin. Ootettomas, mennään me yhdessä alas. Täällä on meidän huone. Elikkä tänne tulee sitten. Tässä on tänku. No en mä sinne mahukkaan. Täällä oli näköjään tommonen sänky jo. Mennään tuohon. Nukut se siinä. Meillä on toinen matka sänky sit Islalle, niin Isla saa nukkua siinä. Täällä on tää piha. Mä vähän kurkkaan tää pihaa, kun mä en kerran käydä tässä. Tämmönen kiva terras tässä voi syödä. Missähän meidän laituri on? Oi vitsi, tää ranta on hyvä. Lapset voi uida tässä helposti. Täällä on venekki. Onko siellä vesimittareita? On. Vau. On kyllä vähän pelottavia. Mulle tää syvenee aika nopeasti tässä, ennen aina kun olet pohjaa tässä. Okei, no mutta lapset voitte leikkiä tässä. Niin, voi leikkiä siinä kyllä. Kivaa. Mä pelottaa vähän noin. Mä ajattelin, että mä tulisin joku aamu uinille. Onkohan tää ensimmäinen kerta, kun lapset näkee vesimittareita? Ei oo. Mä oon nähnyt muutenkin niitä. Oot sä nähnyt? Siitä ei pyppi. Ei nyt omas pure. Ne pelkää meitä. No niin, nyt meidän huone on valmis. Ihan kun meillä olisi 2 vauvaa, kun Isla nukkuu nyt tuommoisessa retkisängyssä. Kun hänen nukkumapaikka olisi ollut tuolla, mutta se on aika lähellä portaita ja hän joutuisi olla yksin tässä aulassa. Niin päätettiin, että hän voi nyt tulla tähän, kun täällä löytyisi tuommoinen retkisänky kanssa. Niin hän tuli siihen ja toinen on meidän oma. Ja sitten täällä on nyt petivaatteet sängyssä. Mä otin itse asiassa tuon painopeiton mukaan. Mä oon niin tottunut nukkua tällä, että mä koin, että mä haluan ottaa sen nyt tänne mökillekin mukaan. Tomas ei järkyttynyt, kun se ei saa ravaa näitä rappusia ees taas, mutta mä oon niin hirveen jyrkät. Tommosen 2-vuotiaankaan ei kauhean turvalliset. Meillä ei ole kesämökkiä, eikä meidän perheelläkään ole semmoista mökkiä, missä me voitaisiin viettää aikaa tällä tavalla. Joten me päätettiin mun siskon, Tomin veljen ja sitten meidän kaikkien yhteisten kavereiden kanssa viime kesänä, että me vuokrataan tälle kesälle mökki viikoksi ja tullaan sitten tänne porukalla viettämään aikaa ja nauttimaan kesästä. Tämä on sillä aika hauska kokemus meille kaikille, koska tämä on meidän ensimmäinen kerta mökillä niin kuin lasten kanssa ikinä tällä tavalla. Että me oltaisiin ihan yötä ja näin. Tämä on kyllä silleen hauska, että tämä on tämmöinen aika perusjuttu niin kuin tosi monelle suomalaiselle, mutta me ei olla koettu sitä vielä kertaakaan aikaisemmin. Mutta nyt päästiin kokea tämä ja mä oon kyllä niin kuin odottanut tätä viikkoa ihan älyttömästi itsekin. Meidän kaverit kalastaa tuo rannassa. Nähtiin siinä kaislikossa hauki. Katsotaan, saadaanko syötävää ihan tuonne pöytään asti.
Mutta Tomaksel tuli kylmä tuossa rannassa, niin me kaksi lähdettiin jo sisälle. Meillä on tosi paljon lautapelejä mukana ja pelattiin äsken lasten kanssa tätä Afrikan tähteä. Puolet porukasta lähti soutelemaan ja puolet jäi pelaamaan. Ja sitten meillä on täällä vähän niin kuin aikuisten pelejä. Tää on ihan sairaan hauska. Sitten täällä on tällainen. Mun sisko kävi ostamassa näitä tänne meille reissuun mukaan. Katsottiin, että on vähän huonot säät, niin voi olla sitten kiva istua tuossa terassilta ja täällä sisällä ja pelailla lautapelejä. Meillä on paljon erilaisia vaihtoehtoja mukana. Lähdetään soutelemaan tuolla veneellä. Meillä ei ole tällaistakään chanssia ollut ihan hirveästi lasten kanssa tehdä, niin nyt on kiva, kun päästään kokeilemaan hirveän helposti erilaisia uusia kokemuksia lasten kanssa. Ja soutuveneily on yksi niistä. Nyt kun mietin, niin onhan lapset isovanhempien kanssa käynyt, mutta me ei olla käyty lasten kanssa aikaisemmin soutuveneileen, niin tämä on ihan hauskaa. Varmaan tehdään silleen, että mä oon tässä keskellä, että voit olla tuossa nokassa, kun siinä on enemmän tilaa. Okei. Okay. Vai mitä sä oot mieltä? Se käy mulle hyvin. No niin, kiivetkää vaan lapset veneeseen. Ota äiti auttaa. Mihin me tämmössä mennään? Onko tämmössä kiva? Lapset ei viihtynyt ihan niin kauan, mitä me oltaisiin ehkä viihdytty Tommin kanssa. Että me mennään Tommin kanssa kahdestaan vielä sitten vähän myöhemmin. Mutta jotenkin mun mielestä toi on aivan ihanaa. Mä tykkään hirveästi olla veneessä ja mä tykkään ehkä vähän creepin kuulosta, mutta tykkään katsella niin kuin muiden mökkejä, että minkälaisia mökkejä täällä on. Se on musta jotenkin hienoa mökkä. On, siis tosi ihanaa. Mutta joo, se oli kiva. Kyllä. Mulla on tämmönen mökkivihko mukana. Ja tänne mä oon kirjannut. Mene syömään kulta. Tänne mä oon kirjannut, että mitä kaikkea meillä on mukana. Tommin vaatteet ei ole täällä, koska hän muistaa itsekin. Mutta siis mä unohdan aina jotain. Ihan sama, missä me ollaan, niin aina mä unohdan jotain sitten sinne. Sen takia mä sitten kirjasin nyt kaikki, mitä meillä on mukana. Ettei mitään jäisi tänne. Niin mä pystyn sitten tästä lähtiessä raksittaa, kun mä käyn läpi meidän tavaroita, että mitä kaikkea on mukana. Toivottavasti mitään ei nyt jäisi sitten ansiosta. Tässä on mun mökkiluuk. Ehkä kaikkein lemppari. Ihan vaatkut rennot, löysät sortsit ja teepaita tai toppi. Nyt on ollut itse asiassa aika viileä täällä, että on joutunut olemaan neuleessa tai hupparissa tuolla ulkona. Mutta nyt pitäisi olla loppuviikko aika lämmintä. Tää on hirveän kiva tälleen isommalla porukalla, kun on jossain, niin pystyy vähän jakamaan noita esimerkiksi ruoanlaittovuoroja, että kaikkien ei tarvitse tehdä joka päivä välttämättä safkaa, vaan aina joku tekee. Ja sit muut voi ottaa rennosti tai että pystyy ylipäätään niin kuin jakaa kaikkia noita tehtäviä täällä. Niin se on kyllä kiva. Ja sit tulee vähän semmoista loman tuntua. Meillä on tässä nyt tämmönen välitila, että osa on kaupassa, osa on ähtärissä, osa tekee omia juttuja. Mä ajattelin, että mä käyn päiväunilla tässä välissä. Lähdettiin Tommin kanssa soutamaan, kun mä en oo soutanut siis itse moneen vuoteen. Mutta mä taisin ottaa vähän liiankin rajun aloituksen, koska mulla tuli molempiin käsiin tommoset rakot. Tuossa järvellä oli joku soutukilpailu menossa samaan aikaan, kun me mentiin soutamaan ja me ei tiedetty siitä. Joten oli aika hankalaa päästä tavallaan menee siitä läpi, ettei häiritse sitä kilpailua. Mutta löydettiin semmoista rakoset, ettei olla kenenkään tiellä ja päästiin sitten itse soutamaan sieltä välistä. Muut jäi vielä tonne rannalle ja mä tulin Islan kanssa tänne ylös. Mä ajattelin, että mä rupean jo tekemään ruokaa meille, niin päästään syömään. Mun siskolla ja hänen miehellä on tämmönen slow cooker mukana. Ja he on tehnyt ihan älyttömän hyviä ruokia meille nyt täällä, kun ollaan oltu. Ja nyt siellä on possua tulossa. Joten tämän kaveriksi ei tarviikaan muuta kuin keittää perunoita. Ja sitten mä rupean tähän tekemään salaattia. Tuossa on vielä vähän eilistä. Niin lisään siihen sitten vaan pikkasen aineksia. Me syötiin tortilloja yksi päivä, niin niitä jäi nyt niitä tortillapohjiin, niin me niitä sitten paistetaan pannulla oliiviöljyys, niin niistä tulee semmosia ihania rapsakoita, mitä pystyy sitten vähän niinku leivän tapaa syömään tässä kanssa. Näistä tulee niinku tällaisia rapeita tämmösiä lettuja, kun niitä paistaa oliiviöljyys tuossa pannulla ihan älyttömän hyvin. Eli jos jää tortilla lättyy yli,
Niin suosittelen. Mä tykkään ainakin näistä tosi paljon. Mulle ja Tommille tuli kauhean himo tähän slow cookeriin, että varmaan joudutaan hommaa tämmöinen kyllä kotiinkin, koska tässä nyt kun ollaan tehty ruokaa, se on muhinnut näissä, niin kuin mitä se on ollut, 12 tuntia, 8 tuntia? 4-12 riippuu ruoasta. Niin on ollut kyllä ihan älyttömän hyvää aina. Niin varmaan hommataan tommoinen kotiinkin. Meillä on tosiaan nyt niin kuin vikapäivä täällä ja puolet meistä nyt jäi tänne vielä sitten viimeiseksi yöksi, niin meitä on vähemmän syöjiä tänään. Viikko on mennyt ihan älyttömän nopeasti ja oikeastaan niin kuin itse tuntuu, että vasta nyt alkaa niin kuin rentoutumaan. Tuntuu, että olisi oikeastaan tarvinnut sen toisenkin viikon tällä mökillä, koska tämä ensimmäinen viikko meni siihen, että pääsee semmoiseen lomamoodiin ja saa jotenkin irtauduttua siitä arjesta ja kaikesta. No, en mä tiedä. Jotenkin on semmoinen fiilis, että nyt vasta alkaa olla oikeasti niin kuin rento olo. Mutta meillä on vielä toinen viikonlomaa, tosin ei täällä mökillä enää, tänään lähdetään kotiin, mutta onneksi on kumminkin vielä sitten siellä kotonakin vielä. Mutta ehkä niinku jatkossa voisi olla pidempikin aika, tosin tämä viikko oli just sinänsä, siinä mielessä hyvä, että lapset alkoivat ehkä vähän ikävöimään ja kotiin ja omia lelujaan ja omaa huonetta ja omia sänkyjä, että heille selkeästi riitti tämä viikko, mutta itse jotenkin olisi ehkä kaivannut sitten vielä lisää aikaa siihen, että saisi niinku todellisen semmoisen niinku latautumisen, vaikka tässäkin latautui kyllä niinku paremmin kuin ei mitään. Että on kyllä tosi tyytyväinen, että vuokrattiin tämä mökki ja tultiin tänne. Me ollaan tällä viikolla otettu ihan älyttömän rennosti ja se on ehkä ollut semmoinen niinku itsellä kaikkein tavallaan niinku tärkein juttu, että ei ole ollut mitään ihmeellistä, että on voinut mennä ihan fiiliksen mukaan, on käyty soutelemassa, on uitu ihan todella paljon. Täällä on myös tämmöinen palju, niin ollaan siellä käyty sitten iltasi. Ja sitten ollaan pihalla leikitty erilaisia pihaleikkejä, pelattu erilaisia pelejä, pelattu paljon lautapelejä, vähän pleikkaria, käyty soutelemassa, grillattu, tehty hyvää ruokaa. Että on ollut kyllä silleen just sellainen viikko, mitä kaipasinkin, että ei mitään ihmeellistä, vaan ihan rentoa mökkioleilua. Tämä video on kuvattu silleen, että mä oon kuvannut niin kuin silloin, kun me tultiin ja nyt sitten tässä lähtiessä. Kiva kuulla, että mitä tykkäät tästä videosta, niin kertokaa se kommenteissa ja painakaa videolle peukku, jos tykkäsitte nähdä meidän mökkiviikosta tällaista vlogia. Ja me nähdään taas seuraavalla videolla. Moi moi! Eli 4 kertaa. 4 kertaa sitten käteen. Saanko mä ottaa tähän näin? Ei, jos haluat sen noin tehdä, mutta... Siihen vaan pumpi ees. Mutta kun sä jalalla, siis eikö sun jalalla potkii sitä niin kuin futispalloa? Voisi veikata, että meikin löydetään. Mitä se pahoin?